No niin, niin kuin mä lupasin, niin nyt tulee tämä mökin esittely numero 2, eli tämä alakerta. Tämä on tämmöinen, tämä on aika kiva huone. Tämä on semmoinen viileä, vaikka on helteet. Täällä on sohvaa ja on sänkyä riittävästi, että voi nukkua. Ja täällä alakerrassa on kans takka, mitä ei todellakaan näin helteellä vitti polttaa. Sitten täällä alakerrassa on myös kanssa televisio. Jos haluaa sitä katsoa, vähemmän tuluttaa TV:tä katsottu. Täällä on kaikkea muuta aktiivi. Sitten täältä löytyy meidän vessa, vuokravessa, lavuaari. Sitten täällä on kuiva rumpu, jos haluaa vaatteita kuivattaa. Niin löytyy täältä huoneesta. Sieltä löytyy. Tuolla on sähköpääkeskusta ja täällä on imuri ja jotain tilpehööriä. Näin, tämmönen alakerta. Ja yläkerran mä esitin, kerrosta menee ylös. Rappuset. Sitten täällä on suihkutila. Ihan vesi tulee, suihkut. Löytyy siitä. Noin, pesuhuone. Sitten löytyy tää talon sydän eli sauna. Aamuja päätin laittaa, laitoinkin aamu saunan lämpöä. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.